Mulla on ollut kyllä tosi mukava ilta tänään. Täytyy sanoa, että nämä treffit on usein siis vaan tosi hirveitä, koska kukaan ei ole koskaan semmonen, mitä ne profiilissaan väittää. Kerran oli yksi semmonen todella catfish-tapaus, että Huhhuh. Ei oo totta. Tää on aivan ihana biisi. No, biisihän on siis tosi hyvä, mutta ton tyypin olisi kyllä kannattanut virittää toi kitara. Ihan oikeesti. No siis tosi tukkosen kuulonen. Jotenkin semmonen amatöörimäinen ote. Miksi sä huutaa koko ajan tuohon mikrofoniin? Hirveen kuulosta. Mitä biisiä sä tässä esität? En mä muista. Sillä jotain aika paljon tulee soiteltua, niin en muista. No mut sä esittäisit tämänkin varmaan paljon paremmin. Totta kai. No, ihanaa! Hei, sä otat huomenna kitaran mukaan ja esitätte mulle. Today I'll be teaching you how to play Alexa. Chords are very simple. Won't you wipe off the Idiootti. gloomy face, pretty girl? Moikka. Hei. Tervetuloa. Kiitos. Mitä sulle on sattunut? Pieni accidentti vaan. Poltin käden liedellä. Ai kauhea, eikä olisi sattunut pahemmin. No ei nyt sille, mutta sitä lupausta en pysty kyllä pitämään, että olisin soittanut sulle kitaraa. Ei tällä pysty enää mitään. En tiedä pystynkö ikinä, jos näpit palaa lopullisesti. Ai kauheeta. No ei se mitään. Me vaan istun tonne olkkariin, niin se on pullat jo valmiina. Mä käyn keittämällä kahvia. Kiitos. Ai niin, mä en eilen muuten kehdannut sanoa sulle yhtä juttua, kun sä oot niin ammattilainen. Mutta mäkin oon opetellut vähän soittaa kitaraa. Vaikka sä et voi tänään soittaa, niin sä voit laulaa. Eiks niin? Äläkä nyt sitten naura, jos mä soitan ihan väärin. Eikö se tästä lähde? Won't you wipe your gloomy face, pretty girl? Your eyes is the most sweetest thing in the world. Your face is a lecture to me. Your face is a lecture to me. Oh, baby.